joulupukki on aina ollut mulle semmoinen tosi tärkeä juttu. Sekin kertoo, että kun mä uskoin siihen niin pitkään, että se oli mulle ja meidän koko perheelle se nostatti tosi paljon sitä joulutunnelmaa. Me soitettiin sille kaikenlaisia musiikkiesityksiä, me laulettiin sille ja me soitin sille nokkahuilua joskus ala-asteella. Se on sellainen tietty symbolinen asia joulussa ja kyllä sitä aina varmasti aikuisetkin odottaa sitä joulupukin tulemista. Takaisin näin. Nyt laitettiin nämä tarpeita syystä päälle. Joulupukki kävi kyllä, kun minä olin pieni kyllä tietysti. Että kyllä se joulupukki on ollut aina mukana kyllä jouluvietossa. Oli aikoinaan niin, että me löysimme tällaisen ikään kuin muumiasun, mutta joka oli kuitenkin kuin valkoinen virtahepo. Ja sen seurauksena minä ja toinen kaveri tehtiin niin, siitä on jo 25 vuotta aikaa ehkä, että minä olin joulupukki ja hän oli tämä valkoinen virtahepo. Ja me sitten tällä tapaa sitten Punavuoressa sitten aloitimme tämän joulupukki-toiminnan jo, mutta sitten se nyt on kaveri jäänyt pois sitten siitä jutusta ja minä sitten olen sitten joulupukkina ollut sitten nämä viimeiset 20 vuotta varmaan. Mutta siitä se lähti siitä, että löydettiin konkurssipesässä tämmöinen valkoinen virtahepo ja se oli sitten niin kuin tonttu tavallaan ja joulupukin seuralla. Mutta se ei toimi, lapset tykkäsivät kovasti siitä jo. Mä olin ehkä 10-vuotias ja mä en enää silloin uskonut joulupukkiin, mutta joulupukki oli silloin edelleen tärkeässä osassa mun joulua. Niin meillä tuli joulupukki, joka ei yhtään tykännyt lapsista, mikä oli aika outoa. Huomasin, että se ei nauttinut yhtään siitä työstä ja se vaan tiuski meille eikä yhtään osannut toimia lasten kanssa. Mun pitää mennä vähän se joulupukin rooliin. Ja et se voi olla enää se oma Matti Möttönen enää, vaan kyllä sun täytyy sitten niin kuin puhua lapsille vähän niin kuin lapsille puhutaan ja ottaa heidät huomioon ja tosiaan no se on se oikeasti tärkeää, että sun täytyy olla sen joulupukin roolissa. Ja siihen on tullut semmoinen vähän perinne ja sitten ei tarvitse miettiä mitä jouluaattona tekee, koska se on sitten aika hektistä, jos siinä on sanotaan 15-20 keikan välillä luokkaa, niin sillä on aika kiireessä aikataulu siinä sitten ja siinä pysyminen, niin sanotaan näin, että se aika menee siltä aika nopeasti sitä jouluaattona, että ei tarvitse peukaloita pyöritellä, mitä mä tein. Että se on sellainen yhdistelmä sitten sitä. Mutta siitä tulee semmoinen perinne ja tavallaan sitten se on ihan hauskaa sitten mennä lapsiperheisiin. Se vaatii, en mä sano mitään nyt näyttelijän taitoja, ei tässä mitään Oscar-näyttelijöitä olla, mutta se, että sun täytyy mennä siihen rooliin. Että sä voi olla enää sama henkilö, mitä se on niin normaalisti, kun sun täytyy sitten mennä siihen joulupukin rooliin sisään ja jutella lasten kanssa niin kuin jutellaan ja näin. Että se on myös yksi mun mielestä hauska, että se on semmoinen vähän irti arjesta päivä kyllä. Joo. Ja sitten, mikä on kanssa sitten hauskaa on, että kun olet joulupukkina, niin sä käyt nyt on samassa perheessä niin kun monena vuotena peräkkäin. Ja sitten muutamia kertoja käy niin, että tämä lapsi kasvaa tietysti koko ajan, tulee joka vuosi lisää, niin siitä huolimatta mä oon käynyt joissakin perheissä, vaikka ne eivät enää usko joulupukkiin, mutta se on vähän semmoinen perinne, traditio sitten heille. Mä uskon tosi pitkään joulupukkeihin, että niin kuin johonkin 11-12-vuotiaaseen asti, mutta tämä päättyi sitten siihen, että me oltiin perheen kanssa jouluaattokävelyllä
ja meidän ohi ajaa auto, minkä kyydissä on joulupukki. Ja sit mä oon hieman hämmentynyt tästä. Ja sitten 5 minuuttia eteenpäin ja sitten ajaa toinen auto, missä on myös joulupukki kyydissä. Aatto menee kyllä aika pitkälle sitten iltaan, ennen kuin viimeisetkin keikat on hoidettu. Se on lähellä, sanotaan, kun mä oon kotona, niin se on kello on puolella 10 illalla lähes. Että, koska osa niin haluaa, että joulupukki tulee aika myöhään vasta sitten. Että ne kaikki saunaamiset ja syömiset ja haudolle käymiset hoidetaan sitä ennen. Ja sitten menee viimeisenä vaikka kello 9. Ja se kestää ehkä 20 minuuttia per paikka. Ja sitten on auto viety pois ja vaatteet vaihdettu, niin se voi olla kello 10 illalla ennen kuin kotona. Ja siinä on se aika naatti kyllä sen jälkeen. Kyllä joulupukki kyllä, että joo, kyllä kylmä juoma maistuu sen jälkeen. Mutta en mä ehkä 365 päivää nyt tätä tekisi kyllä ihan putkeen joka päivä. Että vaikka rahaa tulisikin tonne, niin siitä huolimatta voisi kyllä olla aika tiukkaa kyllä joo, että koko vuosi vetää tätä roolia. Meillä ei ole koskaan ollut joulupukkia ja mä oon silleen suht iloinen, että meillä ei ole ollut, koska mä lapsena tajusin jo, että se ei ole olemassa, niin sit se olisi ollut mulle vähän outoa, jos sit se kuitenkin olisi vaan ollut siellä. Kun mä tiesin, että nyt täällä on joku ukko joulupukki asussa.